No niin, meillä on tässä hallitseva leijasurffauksen freestylin Suomen mestari vuodelta 2007. Mä haluan tulla haastattelemaan mikkiä. No niin, mä oon täällä Lauttasaaren eteläkärjessä ja saatu tänne kiinni päivän harrastusten jäljiltä hallitseva Suomen mestari Kite Freestylissa Mikael Hyppyläinen Mikki. Moikka. Moi. Millainen päivä oli? Ihan jees. Vähän kevyt tuuli, mutta tämmösiä ekoisetteja, niin tosi tyytyväinen. Aivan. Poistetaan. Mitäs sulla on kisakokemusta ja kaikille ei välttämättä sitä löydy. Ja hiippihän on aika lyhyt loppupeleissä, niin mitä sä näet, mitkä on tärkeimmät asiat, mitä hiipin aikana on hyvä pitää mielessä? Varmaan tämmöinen hiittiin parhaat vinkit on ne, että on ajoissa paikalla, menee sinne vesille reilusti ennen. Ja se on nopea aika, kun se menee, siinä on joku pari sua ennen vesillä, niin ne menee äkkiä pois alta. Oot siellä mahdollisimman korkean ylätuulessa. Heti kun hiitti alkaa, oot siinä alueella sisällä. Ja sitten sulla on joku rutiini tai joku tämmönen, oot treenannut jotain, että sä pystyt heittämään siihen 8-5 minuuttiin temput, mitä sä osaat ja pystyt näyttämään itteensä. Kyllä varmaan sitäkin voi, että harjoittelee vähän siihen, että oppii tekemään temppuja monta temppua yhteen siivuun ja sitten sama juttu se, että osaa tehdä kumpaankin suuntaan jotain. Mieluisimmin kumpaankin suuntaan. Se on tärkeää, että pystyy tekemään jotain siihen vaikeampaankin switchipuolen suuntaan. Totta kai hittejä tulee paljon, että ei saa olla joka hitti saman näköinen. Tulee hankalaa, että jossain vaiheessa tulee varmaan vähän improvisoitua kesken hittejä, mutta kyllä mä yritän sen peruspaketin saada pystyyn. Mä soitellaan meidän. Mut tuli ihan asiaa. Kielläkin tuli asiaa. Pääasia on se, että sä voitat. Et pääset sinne, voitat sen sun oman hiitin. Ja jos se tarkoittaa sitä, että sun pitää tehdä niitä sun epävarmempia temppuja, niin sä tietenkin teet niitä. Että sä haluat olla hyvä kakkonen ikinä hiitissä. Mielellään, että sulla on joku kuva siitä sun vastustajasta, että sä tiedät millaisia temppuja se tekee, niin sit se kans vaikuttaa, että millaisia sun pitää tehdä. Että teet sä varmoja vai yritit sä jotain. Mitä sä et ole välttämättä aina valmis ländäämään. Kuitenkin hiitti on lyhyt aika ja siinä ei hirveästi seuraa sitä muuta. Niin siksi kannattaa nyt vähän rannalla katsoa toisten perään, että mitä ne tekee, että kuka tulee vastaan ja sen perusteella sitten kisat. Ja kans se, että sulla on väline kunnossa, että jos keli yllättäen muuttuu vähän ennen sun hiittiä tai hiittiä aikana, että sä saat isommalle ja sulla on rannalla pumpattuna naarut valmiina ja siellä on sitten varmasti ihmisiä heti auttaa nostaa sun leijaa. Keli kuitenkin voi muuttua siinä puolesta tunnissa hirveästi, esimerkiksi kevätkelit, että nyt kun kisakin on kesäkuussa, niin kelit voi muuttua siinä, että just siksi kannattaa katsoa, että välineet toimii ja on joka leijaa puomia narut, että ne on sitten siellä rannan valmiina. Ja laudassa on ruuvitkin, semmoista eläisträpiöltä. Tämmöisiä ihan simppelejä juttuja, mitkä tulee loppujen lopuksi, niin katsoa sinne. Voi olla se, joka ratkaisee sen, että oot sä voittaja vai sä häviäjä. Totta kai sä yrität siellä vähän enemmän kuin normisadekelillä vesillä. Kyllä siellä tulee annettu 110 prosenttia. Nähdään siellä.